En tosiaan tiedä kuuluuko mun ääni, mutta siis mä oon nyt lenkillä koirien kanssa täällä jäällä. Ja täällä on jotain, en mä tiedä onko täällä joku hiihtokisa. Niin ollaan kävelemässä tässä sitten, kun ei päästä tonne reitille oikein nyt sitten. Niin ollaan sitten juoksentelemassa tässä keskellä. Ei mitään. Tässä on jotain moottorikelkan jälkiä, että ei täällä nyt sit niin uppokkaa lumea. Mutta joo, mulla tosiaan puolelta lähden porukoitten kyydellä Lempäälään. Käydään vähän Ideaparkissa, mulla on pari asiaa, mitkä pitää hoitaa ja sitten sen jälkeen ne vie mut Tampereelle. Turusa! Tänne! Ei kaiva! Vie mut Tampereelle juna-asemalle, niin mä lähden sitä sitten kaverille Poriin päin. Saadaan mitä siitäkin tulee. Ei vaan. Mutta joo, en mä sitten tiedä. Tää on rankkaa. Tallillakaan en mä nyt viittinyt käydä, mulla on vähän tätä ruhaa liikkeellä. Ja haluaisin sit parantua, että pääsen sinne Poriinkin kattoon kavereita. Niin piti sitten vähän jättää hommia pois ja en tosiaan viittinyt tallille mennä, siellä niin nopeasti virustuu tallitöitä tehdessä. Tursa, tänne! Siellä se juoksentelee. Mennään kotiin! Mennään kotiin! Otetaan vähän materiaalia, että pidetään sammioita. Sitten voidaan katsoa pari kohdaa, sit sä häpeät. Mitä? Mitä? Jotta tulee liittyyminen tänne. Älä vittu, mulla menee keskittymiskyky. Mihin sä menee? Mikä hiton keskittymiskyky? Mulla pitää keskittymiskyky. Mennäänkö Ikeaan syömään? Siellä on hyvää ruokaa. Koteruokaa. Mistä sä tulee se patsi? Voit ottaa sen.